Oppitunti 1. Asiakaspalvelun laadun varmistaminen. Olen miettinyt, miten voimme varmistaa asiakaspalvelumme tasaisen laadun. Se on tärkeä aihe. Mitä ehdotat? Uskon, että asiakaspalvelutiimimme kouluttaminen on ratkaisevan tärkeää. Ehdottomasti. Oikeanlainen harjoittelu voi tehdä valtavan eron suoritukseen. Meidän pitäisi kehittää kattava koulutusohjelma. Kyllä. Sen tulisi kattaa viestintätaidot ja ongelmanratkaisutekniikat. Nuo ovat olennaisia taitoja. Mitä muuta meidän pitäisi sisällyttää? Ehkä roolileikkitilanteita tosielämän tilanteiden harjoitteluun. Loistava idea. Se auttaa heitä tuntemaan olonsa valmistautuneemmiksi. Ja voisimme sisällyttää asiakaspalautekeskusteluja oppiaksemme kokemuksista. Tykkään siitä. Palaute voi ohjata parannuksia. Voisimme myös harkita jatkuvaa koulutusta. Se pitää taidot terävinä. Jatkuva oppiminen on avainasemassa. Haluamme tiimimme kasvavan. Juuri niin. Ja meidän pitäisi juhlia heidän saavutuksiaan. Menestyksen juhliminen voi kohottaa moraalia. Tyytyväiset työntekijät johtavat tyytyväisiin asiakkaisiin. Täysin samaa mieltä. Ehkä voisimme perustaa palkitsemisjärjestelmän. Palkitsemisjärjestelmä motivoisi tiimiä menestymään. Minkälaiset palkkiot mielestäsi toimisivat parhaiten? Ehkä lahjakortteja tai ylimääräistä vapaa-aikaa. Kukapa ei rakastaisi taukoa. Kuulostaa täydellisiltä. Kyse on heidän kovan työnsä tunnustamisesta. Voimme myös kannustaa tiimityöhön ryhmähaasteiden avulla. Kyllä. Tiimihaasteet voivat edistää yhteistyötä ja rakentaa toveruutta. Olen innoissani näistä ideoista. Ne voisivat mullistaa palvelumme. Minä myös. Hyvin koulutetun tiimin avulla voimme ylittää asiakkaiden odotukset. Esittelemme nämä ideat seuraavassa kokouksessa. Oppitunti 2. Huumeiden ymmärtäminen. Opin, että huumeita on kahdenlaisia. Oikeasti. Mitä ne ovat? On laillisia huumeita ja on laittomia huumeita. Mielenkiintoista. Mitä esimerkkejä laillisista huumeista on? Laillisiin huumeisiin kuuluvat lääkärin määräämät lääkkeet ja itsehoitolääkkeet. Se on järkevää. Entä laittomat huumeet? Laittomat huumeet ovat laissa kiellettyjä aineita, kuten kokaiini tai heroiini. Ne voivat olla erittäin vaarallisia. Entä marihuana? Onko se laillista kaikkialla? Se vaihtelee. Joissakin paikoissa se on laillista virkistyskäyttöön, kun taas toisissa ei. Tuo on aika hämmentävää. Lait tuntuvat muuttuvan usein. Kyllä. On tärkeää pysyä ajan tasalla alueesi laeista. Entä näiden lääkkeiden vaikutukset? Ovatko ne kaikki haitallisia? Kaikki lailliset huumeet eivät ole haitallisia. Monet voivat auttaa ihmisiä voimaan paremmin. Totta. Mutta niitä voidaan myös käyttää väärin. Juuri niin.
Laillisten huumeiden väärinkäyttö voi johtaa vakaviin ongelmiin. Ja laittomilla huumeilla voi olla tuhoisia vaikutuksia terveyteen. Aivan. On ratkaisevan tärkeää ymmärtää asiaan liittyvät riskit. Uskon, että koulutus on avainasemassa. Mitä enemmän tiedämme, sitä parempia valintoja voimme tehdä. Ehdottomasti. Tieto antaa meille mahdollisuuden tehdä tietoon perustuvia päätöksiä. Joten mikä on tavoitteemme tässä tehtävässä? Mielestäni meidän pitäisi luoda informatiivinen esitys molemmista huumetyypeistä. Hieno idea. Voimme sisällyttää tilastoja, vaikutuksia ja ehkäisymenetelmiä. Kyllä. Se tekee siitä kattavan ja mukaansa tempaavan. Muistakaamme korostaa avun pyytämisen tärkeyttä tarvittaessa. Se on elintärkeää. On ihan ok pyytää tukea. Olen innoissani päästessäni aloittamaan tämän projektin. Minä myös. Yhdessä me voimme saada aikaan muutoksen. Oppitunti 3. Matkan pohdinnat. Kuvat matkaltamme näyttävät täydellisiltä. Odotan innolla, että pääsen tarkastelemaan niitä yhdessä. Kyllä. Jokainen kuva tuo niin ihania muistoja mieleen. Muistoista puheen ollen, muuten, hyvää matkaa. Kiitos. Minulla oli fantastista aikaa tutkia uusia paikkoja. Olit erinomainen suunnittelija. Matkasuunnitelma oli täydellinen. Arvostan sitä. Yritin sisällyttää aktiviteetteja kaikille. Ja onnistuit. Seikkailun ja rentoutumisen yhdistelmä oli ihanteellinen. Olen iloinen, että olit samaa mieltä. Vaellus oli minulle kohokohta. Vaellus oli kaunis, mutta melkein kadotin kenkäni mutaan. Se oli aikamoinen hetki. Luulin, että meidän ehkä pitäisi jättää se taaksemme. Olin valmis uhraamaan sen maisemien vuoksi. Onneksi pelastit kenkäsi. Näkymä oli kuitenkin sen arvoinen. Ehdottomasti. Tuo auringonlasku oli henkeä salpaava. En vieläkään voi uskoa, että saimme sen kiinni juuri ajoissa. Se oli tiimisuoritus. Meistä tuli mahtava vaelluskaksikko. Meidän pitäisi ehdottomasti tehdä enemmän yhteisiä matkoja. Olen samaa mieltä. Ensi kerralla tutustutaan toiseen maahan. Kyllä. Haaveilen jo seuraavasta seikkailustamme. Ja tällä kertaa alan suunnitella matkasuunnitelmaa. Voi, tästä tulee mielenkiintoista. Odotan innolla ideoitasi. Odota vain, kunnes näet listani. Se on täynnä yllätyksiä. En malta odottaa. Kohti tulevia matkojamme. Oppitunti 4. Turvallisuusstandardien merkitys. Uskon, että tämä kokous todella korosti hallitusten tarvetta asettaa turvallisuusstandardeja. Ehdottomasti. Ilman sääntelyä kuluttajat ovat vaarassa. Yksikään yritys ei halua vetää tuotteitaan takaisin tai jättää niitä vaarallisiksi. Se on totta. Takaisinvedot voivat olla kalliita ja vahingoittaa yrityksen mainetta. Juuri niin.
On heidän etujensa mukaista varmistaa laatu ja turvallisuus. Mietin, kuinka moni yritys oikeasti asettaa turvallisuuden etusijalle voittojen kustannuksella. Se vaihtelee, mutta ne, jotka tekevät niin, usein saavat kuluttajien luottamuksen. Luottamus on välttämätöntä pitkän aikavälin menestykselle. Asiakkaat muistavat tuotemerkit, jotka välittävät. Kyllä. Mielestäni kuluttajien pitäisi vaatia läpinäkyvyyttä tuoteturvallisuudessa. Kuluttajilla on oikeus tietää, mitä he ostavat. Ja hallitusten on pantava täytäntöön tiukat määräykset yleisön suojelemiseksi. Olen samaa mieltä. Kyse on vastuunkannosta. Kokouksessa joku mainitsi säännöllisten tarkastusten tärkeyden. Säännölliset tarkastukset voivat auttaa havaitsemaan ongelmat ennen kuin niistä tulee vakavia. Juuri niin. Ennakoivat toimenpiteet ovat aina parempia kuin reaktiiviset. Arvostan myös koulutuksen roolia turvallisuustietoisuuden edistämisessä. Kyllä. Sekä yritysten että kuluttajien kouluttaminen luo turvallisemman ympäristön. Kuvittele maailma, jossa turvallisuus on etusijalla kaikilla toimialoilla. Se olisi ihanteellista. Jokaisen tulisi voida tuntea olonsa turvalliseksi tuotteita käyttäessään. Uskon, että voimme saavuttaa tämän oikeilla käytännöillä ja toimintatavoilla. Ajakaamme turvallisempia standardeja yhteisössämme. Oppitunti 5. Hotellin mukavuudet. Kyllä, meillä on sisäuima-allas vieraiden käytettävissä. Se on täydellistä. Rakastan ajatusta uimisesta säästä riippumatta. Juuri niin. Mitkä ovat uimaaltaan aukioloajat? Uskon, että se on auki kello 7–22. Se antaa meille runsaasti aikaa. Ihanaa. Voin jo kuvitella rentoutuvani vedessä pitkän päivän jälkeen. Ja voimme nauttia uinnista ennen aamiaista. Mikä loistava tapa aloittaa päivä. Olen samaa mieltä. Aamuinti kuulostaa virkistävältä. Luuletko, että uima-allas on aamulla täynnä? Paikka saattaa olla kiireinen, mutta voimme mennä aikaisemmin välttääksemme ruuhkan. Hyvä ajatus. Laitan herätyskellon päälle. Tulet olemaan iloinen, että teit niin. Lisäksi aamun valo on kaunis. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia uima-altaalla. Muista ikuistaa hetki. Olen valokuvaajasi. Mahtavaa. Toivottavasti vesi on tarpeeksi lämmintä mukavaan uimiseen. Kuulin, että he pitävät sen täydellisessä lämpötilassa. Ei vilua. Se on musiikkia korvilleni. En pidä kylmästä vedestä. Minä myös. Lämmin vesi tekee uimisesta paljon nautinnollisempaa. Pitäisikö meidän pakata uimaasut nyt? Kyllä. Valmistaudutaan uima-allas seikkailuun. Odotan sitä innolla. Pieni hauskanpito vedessä on juuri sitä, mitä tarvitsemme. Ehdottomasti. Nyt haluamme ottaa kaiken irti vierailustamme. Oppitunti 6. Hotellijärjestelyt. Minulla on erityinen pyyntö huoneeseeni liittyen. Mikä on huonenumerosi? Olen huoneessa 305.
Toivottavasti nautit oleskelustasi tähän mennessä. Kyllä, se on ihana. Näkymä ikkunastani on upea. Hienoa kuulla. Mikä on pyyntösi? Haluaisin järjestää ylimääräisiä pyyhkeitä ja tyynyjä. Totta kai. Voin järjestää sen sinulle heti. Kiitos. Arvostan apuasi. Tarvitsetko jotain muuta oleskelusi aikana? Ehkäpä suositus jostain hyvästä ravintolasta lähellä. Ehdottomasti. Vain korttelin päässä on erinomainen italialainen ravintola. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan italialaista ruokaa. Et tule pettymään. Heidän pastansa on herkullista. Minun täytyy kokeilla sitä. Onko muita ehdotuksia? Jos pidät jälkiruuasta, heillä on kaupungin paras tiramisu. Tiramisu. Nyt sinä houkuttelet minua. En ole koskaan tavannut ketään, joka voisi vastustaa hyvää tiramisua. En todellakaan voi. Minun täytyy säästää tilaa jälkiruualle. Viisas valinta. Voinko auttaa sinua vielä jotenkin? Mielestäni se kattaa kaiken tällä hetkellä. Hienoa. Nauti oleskelustasi ja älä epäröi pyytää apua. Kiitos. Tunnen, että minusta pidetään täällä hyvää huolta. Se on tavoitteemme. Haluamme, että jokainen vieras tuntee olonsa mukavaksi. Teitte erinomaista työtä. Suosittelen tätä hotellia ystävilleni. Oppitunti 7. Tien löytäminen. Anteeksi, voisitteko auttaa minua löytämään kirjaston? Totta kai. Se on aivan kadun päässä. Onko se niin? Hienoa tietää. Kyllä. Kävele vain suoraan eteenpäin, niin näet sen vasemmalla puolellasi. Kiitos. Olen uusi täällä ja vielä pohdin ulkoasua. Ei hätää. Me kaikki olemme kokeneet sen. Eksyminen on osa kokemusta. Arvostan apuasi. En halua missata ensimmäistä tuntiani. Ymmärrän. Millä luokalla sinulla on? Minulla on kirjallisuuden tunti. Haluan löytää joitakin kirjoja ennen kuin se alkaa. Kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla suosikkikirjailijaa? Tykkään todella paljon lukea Jane Austenin teoksia. Erinomainen valinta. Hänen hahmonsa ovat niin samaistuttavia. Kyllä. Rakastan sitä, miten hän vangitsee yhteiskunnan vivahteet. Löydät paljon hänen kirjojaan kirjastosta. Odotan sitä innolla. Kuinka kauan olet ollut täällä? Olen ollut täällä 2 vuotta. Tämä kampus tuntuu nyt kodilta. Rohkaisevaa. Onko vinkkejä kaltaiselleni tulokkaalle? Ehdottomasti. Liity kerhoihin. Se on loistava tapa tavata ihmisiä. Pidän sen mielessä. Haluan ottaa kaiken irti ajastani täällä. Äläkä epäröi pyytää apua. Kaikki ovat ystävällisiä.
Kiitos. Olen nyt rauhallisemmalla mielellä. Hyvä. Mene nyt etsimään se kirjasto. Tulet rakastamaan sitä. Teen niin. Kiitos ystävällisyydestäsi. Oppitunti 8. Kahvimieltymykset. Juotko kahvisi mustana vai maidon kanssa? Pidän parempana vain tilkkaa maitoa. Se lisää mukavan kermaisuutta. Kuulostaa ihastuttavalta. Yleensä otan omani mustana. Todellako? Sinun täytyy pitää siitä vahvasti. Kyllä. Nautin täydestä mausta ilman häiriötekijöitä. Ymmärrän sen. Juotko sitä kofeiinin vai maun vuoksi? Vähän molempia, rehellisesti sanottuna. Maku on ihana, ja kofeiini auttaa minua heräämään. Tunnen samoin. En pysty toimimaan ilman aamukahvia. Mikä on suosikki kahvityyppisi? Rakastan hyvää cappuccinoa. Vaahto on yksinkertaisesti vastustamatonta. Cappuccinot ovat mahtavia. Nautin espressosta, kun tarvitsen nopeaa piristystä. Espresso on intensiivistä. Se on potkua pienessä kupissa. Juuri niin. Joskus tarvitsen sitä lisäpotkua selvitäkseni päivästä. Entäpä maustetut kahvit? Nautitko niistä? Silloin tällöin. Vaniljalatte on mukava herkku. Voi, kuulostaa herkulliselta. Voisin ottaa sellaisen heti. Älkäämme unohtako kauden makuja. Kurpitsamauste on klassikko. Olen samaa mieltä. Se on kuin syksy kupissa. Oletko kokeillut tehdä kahvia kotona? Olen. Mutta minun on myönnettävä, että usein pidän enemmän kahvilakokemuksesta. Tunnelma ja aromit täydentävät kahvielämystä. Ehdottomasti. Lisäksi nautin baristan kanssa juttelemisesta. Siitä puheen ollen, pitäisikö meidän tilata kahvimme nyt? Kyllä. Nautitaanpa lempijuomiamme. Kohti upeaa kahvielämystä. Oppitunti 9. Cowboyien elämä. Tiesitkö, että cowboyt saattavat saada $200 palkkaa? Todellako? Kuulostaa ihan hyvältä summalta tuohon aikaan nähden. Kyllä, mutta se usein katosi nopeasti juomisen, naisten ja uhkapelien myötä. Klassinen cowboy-elämäntapa. He todellakin tiesivät, miten pitää hauskaa. Todellakin. Voin kuvitella heidän juhlivan pitkän karja-ajon jälkeen. Mutta entä heidän velvollisuutensa? Eivätkö he säästäneet rahaa? Siinäpä ironia. He tekivät kovasti töitä, mutta usein he viettivät kaiken yhdessä yössä. Oletan, että uhkapelin jännitys oli liian houkuttelevaa. Ja saluunan viehätysvoima. Se oli heille sosiaalinen keskus. Ovatko he koskaan katuneet valintojaan, mietin vain. Epäilen, että jotkut tekivät niin, mutta hetken jännitystä oli vaikea vastustaa. On kiehtovaa, miten elämäntavat ovat muuttuneet noista ajoista. Totta.
Nykyään meillä on erilaisia tapoja käyttää rahaa. Mutta kiusaus hemmotella itseään on edelleen yleinen. Juuri niin. Olipa kyseessä sitten ostokset tai ulkona syöminen, me kaikki nautimme herkuttelusta. Herkuista puheen ollen, mikä on suosikkitapasi käyttää rahaa? Tykkään kokeilla uusia ravintoloita. Ruoka on heikkouteni. Ruoka on nautinnon arvoinen asia. Rakastan uusien ruokalajien tutkimista. Ehkä meidän pitäisi aloittaa yhteinen ruokaseikkailu. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Voimme luoda omia hauskoja muistoja. Lupaadan minulle, ettemme käytä kaikkea yhdessä yössä. Oppitunti 10. Jääkiekon jännitys. Luin hiljattain uudesta jääkiekkoliigasta. Heidän kaksi keskeistä tavoitettaan olivat luoda liiga, joka tarjoaisi Pohjois-Amerikan viihdyttävintä jääkiekkoa. Kuulostaa kiehtovalta. Miten he aikovat saavuttaa sen? He pyrkivät keskittymään nopeatempoisiin peleihin ja korkean maalimäärän otteluihin. Se on loistava strategia. Fanit rakastavat jännitystä ja toimintaa. Juuri niin. He aikovat myös sisällyttää innovatiivisia sääntöjä pitääkseen pelin tuoreena. Innovatiiviset säännöt. Kuten mitkä? Esimerkiksi he voisivat ottaa käyttöön hyökkäyskellon lisätäkseen maalintekomahdollisuuksia. Hyökkäyskello. Se voisi todella nopeuttaa peliä. Kyllä. Se kannustaisi tiimejä ottamaan enemmän riskejä. Voin jo kuvitella mielessäni jännittävät hetket. Mitä muuta heillä on mielessään? He haluavat parantaa fanien kokemuksia sekä areenalla että kotona. Miten he aikovat tehdä sen? He harkitsevat virtuaalitodellisuuskokemuksia, joissa fanit tuntisivat olevansa kuin jäällä. Kuulostaa upealta. Kuvittele katsovasi peliä pelaajan näkökulmasta. Se olisi mullistavaa. Fanit tuntisivat olevansa paremmin mukana toiminnassa. Toivottavasti he onnistuvat. Mitä viihdyttävämpää jääkiekkoa, sitä parempi. Samaa mieltä. Jääkiekon pitäisi aina olla jännitystä ja hauskanpitoa. Luuletko, että perinteiset liigat sopeutuvat pysyäkseen mukana? Heidän on ehkä pakko. Kilpailu voi vauhdittaa innovaatioita. Se on totta. Pieni kilpailu voi johtaa suuriin parannuksiin. Toivotaan parasta. Odotan innolla, miten tilanne kehittyy. Oppitunti 11. Ostokset ja lounas. En voi uskoa, kuinka monta aurinkolasia kokeilimme. Tiedän. Mutta täydellisen parin löytäminen on sen arvoista. Juuri niin. Tunnen itseni julkiseksi uusissa aurinkolaseissani. Niinpä. Ne todellakin sopivat sinulle. Oletko nyt valmis lounaalle? Ehdottomasti. Olen nälkäinen kaiken sen soppailun jälkeen. Mitä mieltä olet? Entäpä herkulliset voileivät? Kuulostaa täydelliseltä. Voisin mennä Club Sandwichin syömään nyt heti. Se on kerhosämpylä. Otan kalkkunan ja pekonin, kiitos. Otan kasvisvaihtoehdon. Tarvitsen vihreät.
Hyvä valinta. Pieni määrä terveyttä ei ole koskaan pahitteeksi. Ja ehkä voisimme jakaa lisukkeena ranskalaiset. Kyllä. Jakaminen on välittämistä, varsinkin ranskalaisten kohdalla. Rakastan ranskalaisia. Ne ovat täydellinen lisuke mille tahansa aterialle. Varsinkin hyvän dippikastikkeen kanssa. Pidätkö enemmän ketsupista vai majoneesista? Ketsuppia ehdottomasti. Se on klassikko. Pidän majoneesista. Se antaa kermaisen vivahteen. Siitä voimme olla samaa mieltä, olemme eri mieltä. Samaa mieltä. Mutta voimme molemmat nauttia voileipämme. Ostoksilla käyntien lomassa, missä muissa kaupoissa haluat käydä myöhemmin. Kuulin, että lähellä on mahtava kirjakauppa. Meidän pitäisi käydä siellä. Kirjakauppa. Laske minut mukaan. Rakastan selata uusia nimikkeitä. Minä myös. Se on loistava tapa viettää iltapäivä. Lounaan jälkeen voimme suunnata sinne. Täydellistä. Nautitaan ensin ateria. Oppitunti 12. Kulinaarinen luovuus. Mielestäni meidän pitäisi keskittyä ruokalajimme tekniikoihin ja koristeisiin. Loistava idea. Oikeat lisukkeet voivat nostaa minkä tahansa aterian makua uudelle tasolle. Juuri niin. Se voi tehdä yksinkertaisestakin ruuasta herkullisen näköisen. Millaisia koristeita sinulla on mielessäsi? Ehkäpä syötäviä kukkia piristämään väriä. Ne voivat lisätä eleganssia. Syötäviä kukkia. Tykkään kovasti. Ne tekevät varmasti vaikutuksen tuomareihin. Voimme käyttää myös mikrokasveja. Niillä on ihana maku ja hienostunut ulkonäkö. Mikrovihreät ovat täydellisiä. Ne ovat trendikkäitä ja lisäävät raikkautta. Entä esillepano? Meidän pitäisi asetella ruoka taidokkaasti. Ehdottomasti. Hyvin aseteltu lautanen voi tehdä kaiken eron. Pitäisikö meidän ottaa huomioon myös erilaiset tekstuurit? Kyllä. Rapea elementti antaisi mukavan kontrastin. Entä jos lisäisit päälle paahdettuja pähkinöitä? Paahdetut pähkinät toisivat rapeaa ja makua. Loistavaa ajattelua. Odotan innolla, miten kaikki loksahtaa kohdalleen. Minä myös. Ruokamme tulee näyttämään ja maistumaan upealta. Ja meidän pitäisi harjoitella levytystekniikkaamme ennen kilpailua. Samaa mieltä. Harjoitus tekee mestarin, etenkin ruoanlaitossa. Muistatko, milloin viimeksi kokkasimme yhdessä? Kyllä. Melkein sytytimme keittiön tuleen tuolla liekityksellä. Se oli melkoinen seikkailu. Mielestäni olemme kehittyneet siitä lähtien. Ehdottomasti. Tällä kertaa teemme vaikutuksen kaikkiin taidoillamme. Ryhdytään hommiin ja luodaan jotain upeaa. Oppitunti 13. Kahvitauko. Pitäisikö meidänkin ottaa kahvit? Kyllä, se alkaa olla loppu. En pysty pitämään silmiäni auki. Kahvi on välttämätöntä tuottavuudelle. Miten sinä juot omasi?
Pidän siitä enemmän vain tilkan kermaa kanssa. Se tekee siitä sileää. Tykkään mustasta. Nautin puhtaasta mausta. Mustaa kahvia. Sinun täytyy olla kahvipuristi. Ehkä. Mutta arvostan makua ilman häiriötekijöitä. Ihailen sitä. Tarvitsen hieman voidetta piristämään aamuani. Selvä. Mikä on suosikkikahvilasi? Kadun varrella on ihana kahvila, joka tarjoilee parhaita latteja. Lattet ovat herkullisia. Nautin myös hyvästä cappuccinosta. Pitäisikö meidän joskus kokeilla sitä kahvilaa yhdessä? Samaa mieltä. Kahvilareissu kuulostaa täydelliseltä tauolta. Mitä mielestäsi meidän pitäisi tilata projektiimme? Ehkäpä leivonnaisia kahvin kanssa. Leivonnaiset olisivat herkullisia. Rakastan suklaakroissanteja. Suklaakroissantit ovat taivaallisia. Ne sopivat täydellisesti kahvin kanssa. Sovitaanpa, että nautimme kahvia ja leivonnaisia tämän kokouksen jälkeen. Kyllä. Se pitää mielialamme korkealla työskennellessämme. Tunnen jo kahvin tuoksun. Se kutsuu nimeäni. Lopetetaan tämä nopeasti, jotta voimme nauttia. Oppitunti 14. Planeetastamme huolehtiminen. Planeetastamme huolehtiminen on todella tärkeää, etenkin nyt. Olen samaa mieltä. Haluan vaikuttaa myönteisesti kaikin mahdollisin tavoin. Tuo on loistava ajattelutapa. Mitä ideoita sinulla on mielessäsi? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa vähentämällä muovin käyttöä. Ehdottomasti. Muovisaaste on valtava ongelma. Voimme käyttää uudelleen käytettäviä kasseja ja säilytysastioita kertakäyttöisten muovien sijaan. Kyllä. Minulla on aina mukanani uudelleen käytettävä vesipullo. Se on fiksu veto. Se auttaa vähentämään jätettä merkittävästi. Entä kompostointi? Se on loistava tapa käsitellä ruokajätteitä. Loistava idea. Kompostoiminen rikastuttaa maaperää ja vähentää kaatopaikkajätettä. Lisäksi se voi auttaa puutarhojamme kukoistamaan. Rakastan puutarhanhoitoa. Se on ihana tapa olla yhteydessä luontoon. Luonnosta puheen ollen, meidän pitäisi järjestää siivouspäivä puistossa. Se on loistava idea. Monet kädet tekevät kevyttä työtä. Voimme kutsua ystäviä ja perheenjäseniä mukaan. Ja voimme luoda hauskoja aktiviteetteja, jotka tekevät siitä nautinnollista. Ehkä voisimme palkinnoksi pitää piknikin jälkeenpäin. Täydellistä. Siisti puisto ja hyvä ruoka ovat voittava yhdistelmä. Levittäkäämme sanaa ja kannustakaamme muita liittymään asiaansa. Kyllä. Mitä enemmän ihmisiä on mukana, sitä suurempi vaikutus meillä on. Yhdessä voimme saada aikaan positiivista muutosta yhteisössämme. Oppitunti 15. Historiallinen projekti. Tiesitkö, että Rockefeller suostui ideansa myötä rahoittamaan tätä projektia vuodesta 1926 alkaen? Todellako? Tuo on kiehtovaa. Mihin projektiin viittaat?
Kyse oli joidenkin kaupungin vanhojen rakennusten restauroinnista. Olen kuullut siitä. Mikä oli restauroinnin tarkoitus? Tavoitteena oli säilyttää historiallinen arkkitehtuuri ja edistää kulttuuriperintöä. Se on jalo asia. Vanhat rakennukset kertovat niin tärkeitä tarinoita. Juuri niin. Ne yhdistävät meidät menneisyyteemme ja heijastavat historiaamme. Rakastan sitä, miten arkkitehtuuri voi edustaa eri aikakausia ja tyylejä. Kyllä. Se on kuin kävelisi aikakapselin läpi. Mitä rakennuksia erityisesti restauroitiin? Useita ikonisia rakenteita, kuten vanha teatteri ja kirjasto. Teatterissa täytyy olla paljon persoonallisuutta. Voin vain kuvitella, millaisia esityksiä siellä pidettiin. Niin tekikin. Jotkut kuuluisat näyttelijät koristivat sitä näyttämöä sen kukoistuskautena. Nyt tunsin inspiraatiota oppia lisää sen historiasta. Minä myös. Meidän pitäisi vierailla entistetyillä kohteilla yhdessä. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Oppiminen voi olla nautinnollista. Ja voimme ottaa valokuvia dokumentoidaksemme matkaamme. Kyllä. Rakastan muistojen tallentamista, erityisesti kauniissa paikoissa. Tehdäänpä suunnitelma tutustua yhteen näistä rakennuksista tänä viikonloppuna. Ehdottomasti. Odotan innolla, että saan tietää niiden taustalla olevat tarinat. Nyt historialle ja sitä säilyttäville ihmisille. Oppitunti 16. Taistelu vapauden puolesta. On hämmästyttävää kuulla joidenkin paikkojen ankarista olosuhteista. Kyllä, afrikkalaisten orjien olosuhteet olivat hirvittävät ja epäinhimilliset. Kärsimyksestä huolimatta monet pystyivät kapinoimaan plantaasien omistajia vastaan. Se on osoitus heidän vahvuudestaan ja rohkeudestaan. Ehdottomasti. Kapinat olivat merkittäviä uhmakkuuden osoituksia. Luin Haitin vallankumouksesta. Se oli yksi ensimmäisistä onnistuneista kansannousuista. Kyllä. Se inspiroi monia muita ympäri maailmaa. On uskomatonta, miten rohkeat ihmiset taistelivat vapautensa puolesta. Seuraukset olivat kuitenkin usein ankaria niille, jotka uskalsivat vastustaa. Totta. Monet kohtasivat julmia rangaistuksia tai jopa kuoleman. On sydäntä särkevää ajatella heidän tekemiään uhrauksia. Silti heidän perintönsä elää ja muistuttaa meitä vapauden tärkeydestä. Meidän on kunnioitettava heidän taisteluaan ja jatkettava oikeudenmukaisuuden puolustamista. Kyllä. Näiden historiallisten asioiden tunteminen on välttämätöntä nykymaailman ymmärtämiseksi. Miten voimme osallistua tähän keskusteluun? Voimme jakaa oppimaamme ja kannustaa muita tutkimaan tätä historiaa. Ehkä voisimme järjestää keskusteluryhmän aiheesta. Kuulostaa loistavalta idealta. Muiden osallistaminen on elintärkeää muutoksen kannalta. Yhdessä voimme varmistaa, etteivät nämä tarinat unohdu.